Ootko siellä saanut kuinka paljon näitä tuhottua? Toinen on aika hyvin tuhottu. Siitä näyttää. Kai heitten puustu. Arvaa minkä mä huomasin just äsken. No. Mä oon tehnyt maailman isoimman mokan ikinä. No. Mä unohdin laittaa kuvauksen päälle. Me ollaan pelattu tätä joku tunti tässä niinku, ja mä tajun, että mulla ei oo kuvaus päällä. Pitääkö aloittaa uusi? Ei jaksa. Okei, sori kaikille katsojille. Nyt siis katsoin Minecraft Legendsia ja näin, mut sori, mä unohdin laittaa sen kuvauksen päälle. Juu. Mutta hyvin meni. Joo. Tää ei oo eka kerta, kun mä unohan sen. Okei, me saatiin nyt tuottaa. Juu. Mennäänkö me siis? Joo, me mennään tonne. Mie mene jo tonne tuun kohta. Okei. Mennään sinne, sinne paikkaan. Mennäänkö? Joo. Tänne. Okei. Sinne missä on sinun markkeri. Häh? The LA's can cure our Niin, land eikö of tuossa this olisi sinun nether markkeri? infection. They just need the right inspiration. And now that inspiration is just a few notes away. Foresight? Oota, missä sieltä aloit? The piglins have set their sights on Mä another tulin tähän. village. They will come tonight. Mennään tonne missä sinun markker on. Joo. Ja tulin laittamaan ton yhden paikan. Me saadaan kerättyä. Meidän kannattaa ehkä mennä Defend tonne that village tonight. sinne Show the piglins that Suomelaan, you can help them koska as sinne much as they vissiin can help you. piklinit on. Piklinit aikoo illalla hyökätä sinne, niin meidän kannattaa sinne mennä. Ei tässä ole vielä mitään. Ei tässä ole vielä mitään. Me voidaan mennä sinne vielä. No Vetää mä se- teleporttaan silti sinne kylään, me päästään sieltä kylästä sitten. Tien nopeammin. Witches are wonderfully Down clever arrow, and kunnon usually down very arrow. friendly, but the piglins have put them on edge. It's best to fortify Lapista villages during the ja day, puuta ihan so huolella. they're protected in case you can't be there at Joo, night. hyvä. Redstonekin on täys. Nyt enää Ironi jossain se. Ykkönen. Mennäänkö sinne paikkaan? Joo. Oi vitsi, minä speedi. Mä vaan näen, kun sä hypit siellä. Tässä on redstoneja, niin ei meillä mahu, niin Ei mahu. ei tarvitse ottaa. Mä näen laamoja, on tuolla näkyy Great! mitään. The LAs are eager to start healing the world. Okei, tää on yhden vaikutus. Mihin me tehdään meidän tukikohta? Ihan sama. Alueen hiili. Joo, tossa minä otin ton Kure Netherra. Ja kun sitä tekee, niin tapahtuu tälle. Tuossa pikin. Ai mihin? Mikä se on Kure Netherra. Se on toi viimeinen noista.
Miten sä Mennäänkö teet vielä sen? tätä paikkaa? Pistän ton tohon Crashille ja sit siitä. Se lähtee The tekemään sitä horde of hommaa. the spore are perhaps what antithesize our overworld the most. They are chaotic, noxious, and without reason. Järjettömiä. Kettu. No! Don't go that way! Oh no. Miten It is pan- going to be particularly unpleasant fighting No nyt these minä menen sinne piglins. tosta niin. Joo, tosi. Pistetään toi tohon. Saadaan kato lähemmäs pistettyä tää. Joo, teit sä? Mikä tulee nyt kivikkolle? Joo. Ota siellä vaan näin, jos sä haluat. Mä teen tän mahdollisen kovan. Sulla on meidän koko tiimi, Joo. mä en saa tiimiä tällä niin. Anteeksi. Sori. Ei ollut tarkoitus. The Hicklins never Noin, back siinä down. menee portaat. Now they'll fight even harder. No kyllä niitä sun taistelussa varmaan tulee kuolemaan pari. Hyvä. Mitenkä sulla? Siinä. Joo, mä voin. Minä puolustan tee vaan. Mä teen kohta, eka mä käyn vähän hiilaa sitten. Niin... No mie tein just. Joo, mä oon puol HP, niin mä käyn hiilaa. Nää. Mä pistin kaikki tohon skinputorniin tarkoittaa. Nyt yritän tuohon ton toisen masiinan tästä. Oh no! Onneksi minulla on double jump, nyt pääsen hyvin takaisin. Jenne, nyt sä pystyt niinku... Joo, nyt sä pystyt tekemään niitä Joo, mä teen. tykkää. The horde of the spore gathers their strength. Ja toinen puoli. Päästään tästä yli. Se pystyy vetämään netherrakkiä pois, koska miksei. Joo. Haluaisin tietää, miten sä teet ton, koska mä en tiedä. Eikö se oo tossa pikin kohdassa siulla? Näetkö siellä sen pikin kohan? Oota hetki. Siis mulla Se on se, missä siellä... kohdassa- Mulla on puu, rauta, kivi, redstone, hiili ja... Eiku, se on No parempi. se on just ne tulikivi. Mä luulin, että kerää. Se on... Joo, nyt mä tajun. Joo. Väleäksi tulee ihan vähän huolta noin. Okei, nää on tuhottu nää, mitkä täällä oli. Joo. Sitä tehdä tästä. Tonne. Ja me pystytään myös tää nyt spannereita tohon alueelle, mistä tää on rasta. Joka on sinänsä ihan hyvä alue. Tai asia. Ei vitsi, minä kuolen kohta.
Ja vie puolen kohti, niin en oikeastaan voi. Joo, hyvä. Kaverit tuhoaa Stavneria ja sit mä puolustan kavereita. Nice. Stavneri tuhattu. Nice. Mia hiilaa ja samalla putsaan tätä paikkaa. Okay. Mäkin voisin Se on ihan kiva lisä, että se pystyy ottaa tätä Netherrackia pois. No nyt minä tuun sinne. Vetää portaalin. Niistä ei voi pistää Netherrackin päälle. Joo. Jos sä oot parantanut tät, niin mä teen tähän meille tolle meille. Joo. Entäs samalla on parannellut, kun minä on hiilailu ja tehnyt tällaista. Mulla on tulossa tää kunnon joukko. Tuolla ne joukot, juu. Oota, miekin tuun. Mies palmasin 2 ja nyt mä tuun. Hieroika on. Mun tyypit on tässä portaalissa. Nice. Minunkin tyypit on. Ja tuolla on ainakin spawnereita. Joo, tuolla alhaalla näkyy. Ja tuolla on muutenkin tällaisia, mitä mä tuon siellä. Niin, tuolla alhaalla. Niin ja tuolla siinä. Tässä on muuten ihan spawnerin vieressä, tää kannattaa muuten tulla. Minua kiinnostaa, jos minä purifajaan tätä maata tohon kaikki tästä. Ihan tän Nether-portaalin vierestä. Minua kiinnostaa, mitä tapahtuu. Minä olen aloittanut sellaisen projektin nyt. Ei. Tai Nether-portaali, niin sit se tuhoaa samaan myös noin sivurakennelmat. Minun
spawneri kannattaa tuhoa niinku ihan sen takia, että tästä tulee tyyppejä, kun me ollaan portaalilla Ja mä pistän noit. Joutu on vähän muuten hiilannut tää paikka. Katot. Joo. Melkein tuhoutunut. Noin. Mä käyn noin meidän spawnerit tuolta taas pois. Niin ne kaikki katos. Laitan ne tohon. Laitoin nyt jo meidän kuripajaamaa taas. Joo, nyt tää menee aika hyvin. Meillä on meidän kaikki. Me tuhotaan yhä No kun mie niin on hyvä ostoshommasta tää. Toimia. Niin. The portal is taking some serious damage. Mie tuhoan sivutorneita. Tää tuhoutui ihan 20% näin. No niin, tuhoutui. Hyvin toivoa se itse se. Ei kerennyt. Hauska. You died, mitä? Ja kuolin ton Katsinin kohdalla. The Devourer has been awakened. Ja olin They hengissä are yli slow to puolen act, HP ja but their sitten insatiable kuolin hunger will siinä. get the better of them Mut sooner or later. Ugh! The horde of the spore makes my Mut tulee blocks toi crawl. Katsin. They are such a Looginen. foul breed of piglin. Eikö se ole loogista? Kannattaisiko me mennä kylälle tekee jotain This village will aitoja need tai your jotain help tällaisia? tonight. Vai Ei tää vielä ole yö, ei varmaan tarvi. okei. Kyllä me ilmankin aitoja pärjätään. Okei. Mennäänkö me vaikka tänne sitten?
No minä on tulos koko ajan, niin minulla ei ole mennään jonne. Joo, mä laitoin ton merkin. Minä on nyt täällä. Missä saattaa? Tulossa täältä. Joo. Kaikki tää minun progressi tän hiivaamisesta on... Ei kun... Onko se tällä vielä? On se tällä hyvä. Taas meni katsiin. What happened? That looks like a piece of a piglin banner. The skeleton's courage has provoked the wrath of the piglins. Not just Oh, the no. skeletons. Skeleton Revenge has come kuoli. to all of our friends, I am afraid. Oh. Is this the price of their bravery? The children of the overworld fought by your side to bring back the light. And now their homes are under attack. Oh no, Go kato to them and karttaa. show them they can Joo, trust in meidän you. pitää mennä. Se on tietysti tuolla alareunassa. Reaperi. Mennäänkö Skeletonin luo? Mennään Skeletonin luo aika. Teleportetaan tonne lähimpään kyllä. Koska meillä on kiire. Ootko siellä missä? Mä oon täällä kylässä. Me ollaan eri Mieto. kylässä. The sun is setting. That means the piglins will be at their worst. Kannattaisiko Keep an eye on meidän the olla lähempää. kylässä, A koska village ilta is tulee. under attack. Which one? Where? Check your map. They're going to Hoidetaan need se. your help. The witches are defending their village, but they could use Joo, your siinä help. se vaan. Remember to build defenses. Otherwise, this village won't be able to withstand attacks. Build friend. No niin, se alkoi. Se alkoi. Noidat on hyviä tyyppejä. Remember the different ways you can use your banner. It can give you a whole new perspective on the fight. Nopea pari rakennusta tähän. Tätä puolta ei tarvitse enää huolehtia. Ja mä pistän näitä arrow-torneja tänne. Täällä on kavereita. Näiden arrow-tornejen pitäisi hetki pitää. Niin saadaan vähän aikaa siinä. Itse asiassa noit handlää ihan hyvin noi arrow-toverit. Joo. Ikinä vai löydät? Piklinkin. Kumpi menee? Jännä kumpi. Avaamaan chestin. Ihan sama. Ja meen. Ei vitsi, nää piklinit panna suoraan mun päälle. Nää kokonaan spamnaa minun päälle. Mä vaan katon, että miksi sulle hyökkää.
Au, nää on rangee. Nyt kuolen. Ja onneksi pääsin. Mut se on vaan yksi. Jos siellä saat hoidettua sen raidin, niin minä käännettiin sen, niin se voi laittaa pikkuun. Joo, kun yöllä muuallekin spamnaa niitä arrotorneja. Ei kun niitä... Mitä ne oli? Piklineitä. Tää ei oo aina mikään helpoin reissu täällä. Kultaa punakivellä pystyy. Joo. Mie tuun takas. Jee. Ja vitsi, mie kuolen. Mie kuolen oikeastaan. Perus kun mie teleporttaa, niin minulla on... Mie katon ja mie näen... Minulla on 1,5 HP. I know. No, kyllä mie täällä voin auttaa. Just esimerkiksi niitä rangityyppejä, joilla mie aikaisemmin melkein kuoli. Joo, The tables have kuolen, mie on turned. 1 HP. Now it is time to remove Pitää the tappaa vielä rest of the piglins. 2 pigliniä. Pystyn vähän tappaan näitä, mutta on paljon, kun minä on niin lovilla. Noniin. Voi auttaa vähän. Tai itse asiassa aika paljonkin auttaa. You help them save their homes. They won't forget that. Kaikki tanssii ja iloitsee. With your new allies, the witches, and their cauldrons, I'd say trouble is brewing for the piglins. By helping to save this village, you've earned the witches' trust. You can now count on them to fight with you. Minne mennään? You can build cauldrons Mennään now. tonne The mysterious brew inside Villake. cauldrons will give your allies great strength. tonne Witches get an extra benefit from their cauldrons. If you bring them together, it will make their potions more Tänne. volatile. They'll send piglins flying. Joo. Sinne luuranko reisselle. Okei. Let's go. Mennään pelastaan. Joo. Ei vitsi, mä tekin rakennan pigliin. Ja mennään vaan. Niin on tulossa tää vähän takempaan kylläkin on. Joku. Joo. Me ollaan... Joo, minä näen sinut siellä. Joo. Minulla tuli vaan piglin ongelmia. Ai mä oon jossain pinkkiensä. Varo niitä. Joo, minä tiedän, minä on mennyt siellä siuseesti. Jungle. Me ollaan junglessa. Tuossa on talvialue.
Minä menen sinne, minne se näyttää. Minun pitää mennä. Kereton tundraa. Jotain armeijaa. Minulla on yksi susiarmeija. Mulla on oma armeija, mulla on paljon. Jotain täällä. Ai mikähän. Mä löysin sen skeletonin mestari. The piglin struck quickly. Joku tää vaan bugittaa. Is it too late for the skeletons? Do not lose hope, for hope has just arrived. The skeletons are brave, but they won't hold out for long. You've got to get in there. Oh no. Nyt ei muuta kuin menoksi. Joo. Minä on yhden suden armeija. Mä oon vaan tän puolustus. Avaan minä tuhon näitä. That's a few more bowls by your side. Now they'll help you free their friends. Skeletonit. Tulkaa. Otan täyden armeijan itselleen tänne. Minä mennään vahvasti. Skeletonit saa puolustaa. Ei, tää hyppäs minun. Älä piti olla täällä. No mä oon mun kavereitten kanssa. Tulkaa. Minä avaan vielä tän yhden täältä. Minun I'll skeletonit never take puolustaa this on minulta. for granted again. Better check out your map to see what kind of damage the piglins did last Minulla on night. full tiimi skeletoneita. Se porttaa. Missä? Jee. Tulee auttaa meitä. Now the skeletons truly Mennään know tuolla what they can portaalilla. do together. Lead them to Joka the portal spawnas just and watch those arrows fly. Oota, minkä portaali missä? Siinä lähellä. Kato missä minä on. Katsotaan tuota nyt. Mennään suoraan portaaliin vaan. Suoraan vaan sinne portaaliin. On myös keltainen on tehosta. Nyt vaan puolustetaan niitä itseämme. Ja minä on ainakin 4 HP. Minulla on 3. Minä puolustan minun kaveria täällä. Ja kaveri. 2 HP. Missä sen porukkaa? 1. Ehkä minä hetkeksi lähden. Joo, mäkin pidän ehkä pienen. Mä avaan tän häkin tästä. Oi, oliko siellä häkkeikin? Joo. Minäkin tuon etsii häkkejä. Pikkasen porukkaa tossa. Ei vitsi, minä kuolen minun puoli HP. Minä on 0 HP. Minun HP-palkissa on 0 sydäntä, mut minä en oo kuolla. Minun HP-palkissa... Tää on nyt kato Bedrock glitchejä. On ollut tappo meidän kaikki ne skeletonit. Mulla on täällä puolella vielä skeletoneita, mutta on aika lauma. Oh no, mä kuolin. Kuolitko? Joo. Oh no.
Ja hankin itselleen armeijaa täällä. Joo. Mä matkustan täältä. Joo. Miten siellä menee? Ihan hyvin. Mä en hyökkäämäänkin. Ja laitoin kivikolmit hyökkäämään. Joo. Sitä soutelles putsaa maata. Joo. Ja kuolen teko. Täällä on niin paljon tyyppejä. Oh no. Okei. Se on läheltä kylläkään näköjään. Mä tuun ihan just, mä otan tästä nopean armeijan täältä ylös. Tai tästä, mikä tää on tästä Skeletonin kodista. Ihan 0 HP taas. Ei puol vaan 0. Etenkä nyt niistä pian pienentää profiiliitaan. Mutta se on tommonen jättiklokkaus. Joo, niin on. Etkö mennä vaan se jättihyökkäys. Kyllä simppelillä tavalla tehdään tähän lähelle tällainen spawneri, joka ei tule koskaan valmiiksi, kun ne tuhoaa sen ennen kuin se on valmis. Joo, ne tuhoaa sen ennen kuin se ei tarvitsisi. Mutta mun on pakko Tai sinne, minne. Tohon Skeletonin kotiin. Siis puolustetaanko tällä aika jonkin tavalla hetken ajan. Ja ne puolustetaanko tällä aika. Noniin, nyt vaan spammi. Mä oon 1,5 HP, mun on pakko pitää. Joo, fiksu. Eikö se oo? Mä vaan tähän keskelle ja painan spammiin, kun näet. Ei enää kato lopun nää. Ei vitsi, tuhotti 4 HP. Ja kuolin. No mä oon 1 HP Ei. tän kans. Ehkä kannattaa tuhoa spawneri. Mitä veikkaat? Ehkä. Noniin, tehdäänpä. Mennään muualle. Vähäkseleksi. Joita mie tuun, niin mie näytän miten mie torjun. Ja hankin taas matkan varrella minulle armeijan. Possuarmeijan. Minulla on jo 3 possun armeija täällä. Ja se paranee koko ajan. Kohta on nyt on 4 possun armeija. 4 possun ja 2 kanan armeijakin löytyy. Mossy golems will heal you and your injured friends on the battlefield, but they won't attack or defend themselves, so keep them safe. Minulla on pian armeija. Mulla on iso armeija. Älä välillä. Ja minulla on
6 tyypin armeija, joista 4 on possuja. Joo, mulla on 20 tyypin armeija. Koska sä et oo tää, niin mä tein Onks- nyt kaikki. Joo. Mm. Saatko se sen armeijan vedettyä alas? Joo, no, vetäis tää yhtä spawneria. Älkää nyt pikklinit, täällä on pikklineitä, jotka tuhoaa minun spawnerin kohta. Koska ne tulee niitten spawnerista. No voi vitsi, en mie voikaan tuhota sitä, kun mie saa tyyppejä tänne. Tai voi mie, mutta tässä tulee pieni ongelma. Jännää misoot. Tää. Minulla on tuolla yhden spawnerin, mutta ei minulla riitä tuhavoima sieltä. Nyt vaan puolustetaan. Au. Oho. Pitää yrittää suojella näitä sammalkolemia, koska sammalkolemit pystyy hiilaa. En tiennyt. Ja sammalkolemit ei hyökkää, ne hiilaa. Hyvä tietää. Mä avaan tän häkin täältä. Raaton häkin avaakaan. Enempää puolustusta no ei varmaan tarvitse. Nice. Joo. Joo, mennään tonne pääpaikkaan. Tonne Well of Wakein. The pick. Hetkinen. Haha. An archer's salute. Hui. Now that is a high honor. Voi ampua maatua. The skeletons recognize you as one of their own. As long as that flame continues to burn, the skeletons will fight by your side whenever you need them. Nice. Tuunks mäkin sinne kohtalon lähteelle? Mä tulen mun ison armeijan kanssa, mulla on paljon armeija. Onko? On, mulla on 25 tyyppiä mun armeijassa. Laitanko minä siihen Gather Diamonds tähän? Sä voit jonkun näitten luoda. Now the Allays will gather precious diamonds for your cause.
Lopetetaanko? Var. Ehkä. Varmaan kannattais. Joo. No, me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Joo. Heippa.